Moikka kaikille ja tervetuloa Sisunautin mallivastauskurssille. Meillä on kuinka mones kerta, olisiko jo viides kerta, kun tänään opiskellaan, tai viides teema minun kanssa. Ja meidän teema on tänään tämä kuva, joka on täällä takana ja joka on myös kirjan kannessa, tämä on kansi, niin kirjan kannessa on sama kuva. Ja meidän teema on vapaa-aika ja harrastukset. Kirjasta löytyy sivulta 50, tasaluku 50. Mä ajattelin niin, että tänään ensin taas lämmitellään, eli puhutaan, ja sitten sen jälkeen tehdään vähän kirjoittamisen tehtäviä, mitä ei olla tehty vielä aikaisemmin. Mä laitan teille nyt ensin jaan mun näytön. Tuolla on kirjoittamisen tehtävät, mutta tässä näkyy lämmittelytehtävät, jotka on aika pitkät. Mutta sinun ei tarvitse lukea vielä kaikkia kysymyksiä. Katsotaan teemat, mistä puhutaan. Ja voit samalla miettiä, että mistä teemasta sinä haluaisit puhua. Ja ajattelin niin, että joku toinen voisi myös kysyä sinulta näitä kysymyksiä tästä teemasta. Eli ei tarvitse puhua niin kuin YKin kertomisen tehtävässä, vaan voit vastata vain kysymyksiin, mitä kaveri kysyy. Eli mieti ensin, haluatko puhua, vastata kysymyksiin, mistä teemasta haluaisit puhua, mikä sopii sinulle. Kaikki teemat ei sovi kaikille. Esimerkiksi jos sinulla ei ole lemmikkiä, eli ei ole kissaa, koiraa, hamsteria, kultakalaa, niin ehkä et halua puhua lemmikeistä tai sinulla ei ole mitään sanottavaa. Tai jos et tykkää pelaamisesta, niin se myös voi olla hankala teema silloin. Tai sitten taide. Jos tykkäät erilaisista taideasioista, niin silloin tämä teema voi olla sinulle. Mä lähetän tämän kuvan teille myös chattiin, koska kun kirjoitan, mitä puhutte, niin sitten et näe tuota tehtävää. Normaalisti, jos olet opettajan kanssa luokassa, niin tämä tehtävä olisi paras tehdä parin kanssa tai breakout-huoneessa, pienessä ryhmässä. Mutta nyt, koska teemme tätä myös niin, että muut voivat katsoa, niin tehdään yhdessä. Okei, kolme teemaa. Peliharrastukset. Se voi olla, että sinä itse aktiivisesti pelaat. Tai se voi olla, että sinä katsot jotakin peliä. Lemmikit. Tai kolmantena taide. Kuka olisi rohkea ja haluaisi aloittaa? Mä voin aloittaa, jos sopii. Ole hyvä. Ja kuka haluaisi kysyä Igorilta? Vähän lisää kysymyksiä tästä. Ensin kysyn Igor, mistä sä haluat puhua? Minkä teeman valitsit? No itse asiassa mä voin puhua
Harrastuksista tai urheilulajista ja myös lemmikistä myös mä voin. No, mä Okei. voin puhua mun lempiharrastuksista jääkiekosta esimerkiksi. Okei, loistavaa. Se sopii hyvin. Jääkiekosta, ja olisiko joku rohkea kysymään kysymyksiä Igorilta, kun hän kertoo? Mä voin. Ole hyvä, Aleksandra. Jes, nyt mä odotan jännityksellä. Mä en tiedätkö muista, Igor, että mä olen 20 vuotta opettanut suomea ja mä en muista, olenko mä koskaan puhunut jääkiekosta opiskelijoiden kanssa. Joten nyt anna mennä. Kerro, Igor, peliharrastuksista. Niin, Raisa, onks minä ymmärrän oikein, että minun täytyy kertoa mun kertoa jääkiekosta tai minun täytyy vastata kysymyksiä, Aleksandron kysymyksiä. Sä voit aloittaa ensin, että kerrot Ah, jotakin okei, noista kysymyksistä. Ja okei. sitten jos tulee sellainen, että nyt minä en tiedä mitä mä kysyisin, niin Aleksandra voi auttaa sinua ja kysyä vähän lisää. Niin, ymmärrän. Okei. Yes. Okei. No joo, mä haluan keskustella mun lempi urheilulajista ja kiekosta. Tämä on aika tavallinen ja myös on tosi suosittu Suomessa urheilulaji mun mielestä. Se on paras urheilulaji. Koska se vaatii pelaajalta, että heidän täytyy niin reipasta ja taitavalta ja reipalta varmaan. Joo. Tavalliset jääkiekon sanot, tavallisessa jääkiekko joukkueessa on 5 pelaajaa, 3 hyökkääjää ja 2 vastaajaa ja 1 maalivahti. Tavallisesti jääkiekko pelannut jääkaukalossa 2 joukkueen välissä. No joo, jääkiekon paikka, että yksi potkaista maali, tai tehdä maali, anteeksi, tehdä maali. Joo. Minä on myös pelasin aikaisemmin jääkiekkoa, kun asuin Venäjällä. Meidän kavereiden kanssa järjestimme oma joukkue ja me osallistuimme kaupungin mestaruudessa pari vuotta pari vuoden aikana. Ja mitä vielä? No, en tiedä. Aleksandra voi kysyä sinulta. Joo, mulla on pieni kysymys. Mitä ajattelet ja mitä sä tykkäät enemmän, peliä ja kiekosta itsenäisesti tai katsoa kuin muut ihmiset pelivät? Esimerkiksi jos maailman kiipuilu esimerkiksi. Onneksi minä ymmärrän oikein, Aleksandra, että sinä kysy minulta mun lempijoukkue tai lempi mestaruudesta. En.
mä haluan, mä haluan selvitä, ei mitään, että okei, mitä sä ymmärrän, tykkäät. anteeksi. Minä luin, että Raisa Okei. kirjoitti. Okei, hyvä. Tavallisesti minä pidän enemmän pelata itse, koska sinä voi osallistua prosessissa ja minä tavallisesti pelasin vastustajana ja se on ihan, no nyt minä nyt minä pelaan vain mun poikan kanssa ja me pelasimme itsensä, mutta se on ihan hyvä, kun sinä voi kokeilla tehdä maali itse. Haluaisitko vielä kysyä jotain, Aleksandra? Joo, muistatko elämän jakso, kun sä olit ollut valmis, okei, nyt mä haluan pelata ja kiekosta. Se oli yliopistossa, kun minä opiskelin ja minä menen ensimmäinen kerta jääkentälle mun ystävän kanssa ja minä en pysty luista no joo, minä en pysty luistella ja sen jälkeen minä olin tosi kiinnostunut tämän urheilulaista ja sen jälkeen aloita harjoitella enemmän ja säännöllisesti. Joo, mutta se tapahtuu, kun minä olin niin aikaisin. Aikuinen, aikuinen. Aikuinen, joo. Joo, tosi tosi hyvä. Tässä oli valtavan paljon hyvää sanastoa. Mä kirjoitin sen nyt vähän hassuun paikkaan tänne viestiystävälle alle, mutta kopioin tämän myöhemmin tuolta. Eli tämä oli vastaus kysymykseen harrastuksista tai pelistä. Ja kun puhutaan pelistä, niin siinä on paljon erilaista sanastoa, joka tässä tuli. Ja kannattaa miettiä myös omasta harrastuksesta, juuri niin kuin Igor nyt teki. Eli sieltä tuli tosi paljon sanastoa, jota pelissä käytetään. Paras tapa totta kai on usein juuri, niin kuin Igorkin sanoi, että jos on lapsi, joka pelaa, mulla on kaksi poikaa nyt, jotka pelaavat jääkiekkoa, ennen oli kolme, mutta yksi lopetti. Kaksi pelaa jääkiekkoa ja kun aktiivisesti kuulee koko ajan sanastoa toisella kielellä, niin se on hyvä tapa oppia. Nostan täältä nyt muita, mitä Igor sanoi, hyviä sanoja. Ensinnäkin pelaaja. No, pitäisi olla helppo sana kuin peli, pelata, pelaaja, mutta ei silti aina helppo. Hyökkääjä. Hyökkääjä, eli jääkiekossa kun on viisi pelaajaa, niin hyökkääjät on ne, jotka menevät ensin ja yrittävät tehdä maalin. Puolustajat ovat taas takana. Toinen sana, jota suomen kielessä käytetään, on pakki. Puolustaja tai pakki. Kaksi pakkia. Ja yksi maalivahti. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Maalivahtia sanotaan myös esimerkiksi molari, mokke, veskari. Eli myös tapa löytää uusia sanoja, kuunnella tarkasti, että mistä ihmiset puhuvat ja mitä sanoja tulee.
Hyvä sana myös kaukalo. Ja myöhemmin tuolla sanoit Igor sanan kenttä. Jääkiekkoa pelataan kaukalossa, mutta kenttä on hyvä sana myös esimerkiksi tennis, jalkapallokenttä, missä muissa lajeissa on kenttä, johon mennään pelaamaan. Joukkue. Okay. Hyvä sana. Töissä puhutaan usein tiimistä, mutta urheilussa puhutaan joukkueesta. Erittäin hyvä. Mestaruus tuli sekä, Igor sanoit, mestaruus, Suomen mestaruus, maailman mestaruus, Euroopan mestaruus. Ja myös Aleksandra käytti täällä, nyt tuli pitkä sana, maailman mestaruus. Kilpailut. Kilpailu. Hyvä sana. Huippu hyvä sana. Sitten. Ja hyviä kysymyksiä myös. Hei, pari kielioppiasiaa haluan nostaa myös täällä. Ensimmäinen oli, voit sanoa pidän. Mä en muista, ootappas missä se oli. Täällä. Tavallisesti tykkään pelata itse. Voit sanoa pidän, mutta mä kirjoitan tähän esimerkkilauseet, koska pidän sanan kanssa siinä on vähän vahvempi, miten sanoisin, vähän vahvempi magneettisana. Pidän jääkiekon pelaamisesta tai vaikka katsomisesta, mutta helppo, paljon helpompi verbi on tykkään, koska tykkään sanan kanssa sä voit vain sanoa tykkään pelata jääkiekkoa. Mikä vaan, tykkään syödä jäätelöä, tykkään katsoa balettia. Eli tykkään sana on hyvä myös tässä. Ja toinen asia, minkä kirjoitin tänne. Mä kirjoitin ensin, en pystynyt luistelemaan. Sä sanoit, Igor, luistella. Tämä on itse asiassa asia, josta kieli muuttuu. Minun korva sanoo vielä, että ei voi sanoa, että en pystynyt luistella. Mutta kieli on muuttunut ja nyt ihmiset sanovat, en pysty luistella. Joten molemmat käy tässä. Voit sanoa, en pystynyt luistella tai en pystynyt luistelemaan. Molemmat on hyvä. Ok. Okay. Erinomaista. Teks, mulla on kysymys luistelemaan tai luistella. Jos esimerkiksi mä kirjoitan, mä voin käyttää sama kaksi vaihtoehtoa, eli en pystynyt luistella kirjoittamisessa. Mä luulen, että ihan virallisesti vielä, jos haluat kirjoittaa täysin korrektia suomen kieltä, niin se on vielä, että en pystynyt luistelemaan. Okei, okay. No niin, nyt mä Mut no on siitä jo aikaa, mutta samanlainen oli esimerkiksi, että ennen silloin, kun minä olin koulussa, niin meille vielä opetettiin, että täytyy sanoa aina, että minä alan luistella. Ja se oli ainut absoluuttisen oikea. Mutta nykyään sinä saat myös kirjoittaa, että alan luistelemaan. Joten voi olla, että menee vähän aikaa ja sinä voit myös kirjoittaa, että en pysty luistella. Joo. Joo, kiitos, selvä. Hyvä. Hei, haluaisiko joku muu ottaa vielä toisen lämmittelykysymyksen? Kuka haluaisi kertoa? Mielellään taiteesta tai lemmikeistä, jos joku haluaisi ottaa toisen teeman. Minä voin yritän. Ole hyvä, Marina. Kummasta tai mistä teemasta haluaisit puhua? Lemmikeistä. Lemmikeistä, okei. Haluaisiko joku kysyä Marinalta kysymyksiä, jos kun Marina kertoo lemmikeistä? Samalla tavalla kuin Aleksandra kysyi.
Voit käyttää myös apuna noita kysymyksiä kuin on chatissa. Jos ei ole rohkeaa, onko Angel? Aloita, joo. Okei. Okay. Odota, annetaan Angels Marinan aloittaa ja sitten voit kysyä häneltä kysymyksiä, kun Marina on vähän aikaa puhunut. Mm-hmm. Okei, okay, ole hyvä Marina. Minusta lemmikki on kuin perheen jäsen. Meidän perheessä oli koiria ja kissoja. Olen myös tukkanut eläimistä. Niiden kanssa voi kommunikoida ja on kiva huomaa, että lemmikki ja minä ymmärrämme toisiamme. Lemmikit ovat myös ennen kaikkea ystäviä. Niiden kanssa voi purkaa energiaa esimerkiksi kun leikkiä lemmikin kanssa. Joillakin ihmiselle lemmikki on joskus aina ystävä. Esimerkiksi vanhat ihmiset, joilla ei ole perhettä, okei. Heille lemmikki on tärkeä. Joo, heille lemmikki on tärkeä, kiitos. Tietysti kissa tai koira ei voi korvata ihmistä, mutta lemmikin kanssa ei ole tuntuu ei ole tuntuu yksinäistä. Yksinäiseltä. Yksinäiseltä. Lemmikin kautta voi tutustua uusiin ihmisiin ja saada ystäviä. Joo. Okei, okay. Angels, haluaisitko kysyä jotain Marinalta lisää? Joo, mä haluaisin tietää, jos Marina, onko sinulla tällä hetkellä koira tai kissa? Tällä hetkellä minulla ei koira tai kissa, koska matkustan paljon ja minulla ei ole omaa asuntoa. Aha. Entä sun perhe? Perheellä kotona? Ei ole kissaa tai koiria. Ja milloin se oli viimeinen kerta sinulla oli kissa tai koira? Onko se pitkä aika? Anteeksi, Milloin? milloin sinulla Joo. viimeksi oli kissa? Viimeksi oli 5 vuotta sitten. Okei. Okay. Ja mitä se oli? Koira tai kissa? Kissa. Okei. Okay. Kuinka vanha tämä kissa oli? Hänelle. Hän oli. Hän oli 8 vuotta. Oliko Tosi hyvä. se jotain rottu tai koti tai katukissa tai rescue? Hei, mä annan yhden sanan tuolle katukissalle, koska
Suomessa on aika, koska Suomessa on kylmä talvi. Ei ole Kyllä. paljon villikissoja, mutta jos tarkoitat rotukissa tai niin sanottu tavallinen kissa, niin suomeksi Okei. sanotaan maatiaiskissa. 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 Joo. Valitettavasti en tiennyt. Joo, en tiedä. En En tiedä. tiedä. Joo. Et muista. Ei muista. En tiedä. Joo. Okei. Joo. Tosi hyvä. Kiitoksia Marina ja Angels. Kiitos. Ja tässä myös tuli tosi hyviä sanoja lemmikeistä. Ja mun mielestä hyvä esimerkki, Marina, että vaikka sinulla nyt ei ole kissaa tai koiraa, ja siitä on pitkä aika, kun sinulla oli, niin sinä pystyt kertomaan tosi paljon. Ja se, mikä oli erityisen hyvä, jos ajatellaan ykiä, niin sinä et kertonut vain sinun omasta kissasta ja mitä sinä teet, vaan sinä kerroit myös muut ihmiset. Sinä kerroit itsestä, että sinulla on ollut koiria, kissoja, olen aina tykännyt eläimistä, mutta sitten niin sanotusti nostit abstraktiotasoa, eli kerroit myös muista. Esimerkiksi yleisesti niiden kanssa voi purkaa energiaa. Joillekin ihmisille lemmikki on ainoa ystävä. Puhut vanhoista ihmisistä. Ja täällä oli myös hyvä lause tässä, kun puhuit siitä, miltä tuntuu, että ei tunnu yksinäiseltä ja lopuksi vielä lemmikin kautta voi tutustua uusiin ihmisiin. Niin vaikka oli lämmittelytehtävä, niin tosi hyvä vastaus myös. Yksi kielen asia taas, jonka nostan tähän. Sanoit tietysti, ja se on ok, minä ymmärrän sen hyvin, mutta jos on negatiivinen lause, eli esimerkiksi tietysti nyt on ei, siksi tulee ei tietenkään, tietysti, ei tietenkään. Toinen esimerkki, esimerkiksi jos haluat sanoa kuitenkin, ei kuitenkaan. Eli kirjoitan sen tähän kohtaan. Vastakohtia tietysti, ei tietenkään. Kuitenkin, ei kuitenkaan. Tuleeko teille mieleen muita sanoja, jossa olisi samanlainen? Oletko nähnyt, muistatko? Nyt minäkään en muista nopeasti yhtään, mutta joo. Ei mitenkään, ei koskaan. Kyllä, ei mitenkään, ei koskaan. Sama logiikka, kyllä. Kyllä. Nämä sanat tietysti kuitenkin. Mun täytyy miettiä, jos mulle tulee myöhemmin mieleen jokin toinen sana. Mutta jotkin sanat muuttuvat, jos on negatiivinen lause täällä. Niin tässä. Tietenkään kissa tai koira ei voi korvata ihmistä. Ihan superhyvä lause, hyvä sana myös tuo korvata täällä. Mä muistan, että meillä ehkä oli korvata jossakin muuallakin. Hei, ja täältä haluan vielä sanoa, kun viittasit, puhuit kissasta ja sanoit, että hän. Näin yleensä kaikki, jolla on koira tai kissa, ja se on heille hyvin rakas, niin he puhuvat kissasta tai koirasta hän,
vaikka totta kai yleensä eläin on se. Mutta kun puhut koiran tai kissan omistajan tai minkä vaan, jos on kilpikonna, niin ihmiset puhuvat hän. Se on heille perheen jäsen. Hienoa. Hei, nyt mennäänpä seuraavaan tehtävään. Ja mä ajattelin niin, että tehdään pieni hetki. Mä laitan hetkeksi tuon näytönjaon pois päältä ja lisään tänne tämän tehtävän. Eli ajattelin, että tehdään tänään, puhutaan, voit myös kirjoittaa chattiin, mutta tehdään muutama mallivastaus, eli kirjoittamisen viesti. Eli tai kirjoittamisen tehtävä, anteeksi, ei viesti, tämä on viesti. Kun katsot kirjoittamisen tehtäviä, yleensä ykitestissä tämä on se, jossa ihmisillä jää aikaa, kun he tekevät tehtävät aika nopeasti. Suosittelen, että katso kelloa ja käytä koko aika. Jos teet hyvän tekstin, niin sinulla menee kirjoittamisen tehtäviin aikaa. Ensimmäisenä pitää katsoa, mitä kirjoitat. Mikä on tekstilaji? Eli laji tarkoittaa, niin kuin äsken puhuttiin kissoista, eli maatiaiskissa tai rotukissa, tai helpompi esimerkiksi autoista, minkä merkkinen auto, onko se Mersu vai Bemari vai Toyota vai Kia, mikä on auton merkki, niin sitä tarkoittaa myös tekstilaji. Eli minkä tyyppinen teksti sinun pitää kirjoittaa? Miltä se näyttää? Mitä siellä täytyy olla? Ja myös tärkeää on se, kenelle kirjoitat. Kenelle kirjoitat? Koska sen perusteella sinä tiedät, millaista suomen kieltä sinä kirjoitat. Joskus kysytään ykitestissä, että onko niin, että ei saa kirjoittaa puhekieltä. Olet ehkä oppinut, että me puhutaan yhtä kieltä ja sitten me kirjoitetaan toista kieltä. Mutta kun meillä oli kysymys, en muista kuka kysyi, oliko se Aleksandra vai kuka kysyi, että voiko kirjoittaa pysty luistella, niin tässä myös riippuu kontekstista. Jos kirjoitat ystävälle WhatsApp-viestin, niin kyllä sä voit kirjoittaa pystyluistella. Se on oikein hyvä, jos kirjoitat. Eli, tai jos luet esimerkiksi kommenttikenttiä sanomalehdissä, luet kommentointeja Facebookissa, kun ihmiset puhuvat jostakin, niin aika huonoa suomea. Tosi monet ihan suomenkieliset kirjoittavat. Eli riippuu kontekstista, mitä kirjoitat. Okei. Ensimmäinen tehtävä on viesti ystävälle. Olet sopinut ystävän kanssa säännöllisen tapaamisen jonkin harrastuksen parissa. Eli sinä harrastat jotakin ystävän kanssa. Päätä itse, mitä sinä harrastat. Tällä viikolla et pääse mukaan. Lähetä ystävällesi viesti, jossa kerrot, milloin ja miksi et pääse mukaan harrastukseen, milloin palaat. Nyt kysyn teiltä ensin, kenelle kirjoitat ja voitko kirjoittaa puhekieltä? Kyllä, koska olen ystävälle. Kyllä. Kirjoitat ystävälle ja voit kirjoittaa puhekieltä. Tämä viesti voi olla aika lyhyt ja se voi olla esimerkiksi WhatsAppissa kirjoitettu viesti.
tai tekstiviesti. Tai voihan se olla myös sähköposti, mutta yleensä varmasti ystävälle kirjoitetaan WhatsAppissa viesti. Okei, mitä me kirjoitetaan ensin? Moi. Moi. Joo. Me voidaan lisätä myös, keksitäänkö ystävälle nimi? Moi Pekka. Moi Pekka. Moi Tiina. Pekka ja Tiina on aina hyvä. Kyllä, näin on. Moi Pekka, moi Tiina, moi mikä vaan ystävän nimi, ei sillä ole väliä. Okei, moi Pekka, moi Tiina. Sitten, miten jatkat? Valitettavasti en voi mennä sun kanssa esimerkiksi kuntosalille. En voi mennä sun kanssa kuntosalille perjantaina, koska mun täytyy mennä Porvoseen työmatkalle. Sanoitko Porvooseen? Joo. Joo. Okei, tosi hyvä. Mun täytyy mennä Porvooseen työmatkalle. Vielä lisättäisi ainakin yksi asia. Milloin palaat? Maapallon, no esimerkiksi Lovisan sunnuntaina illalla ja ensi viikolla me voimme kautta kuntosalilla kanssa, sun kanssa. Joo. Hei, tämä oli hyvä. Kirjoitetaan vielä toinen viesti. Mä haluan nostaa tästä pari asiaa, koska tämä oli niin hyvä esimerkki nyt sanoista tulla ja mennä, mitkä on joskus aika hankalat suomen kielessä. Mä kirjoitin tuossa, että mä en voi tulla sun kanssa kuntosalille perjantaina. Mutta ensi viikolla voidaan taas mennä. Mikä mulla oli logiikka? Keksiikö joku? Ehkä me käytämme verbi tulla, kun toimipide on tavallinen ja toista usein. Voi olla. Mä en ole koskaan ajatellut asiaa niin, mutta mä ajattelen sen niin, että se riippuu siitä, missä minä ajattelen, että sinä olet. Ja mä annan nyt sellaisen esimerkin. Tässä oli Loviisa ja Porvoo. Ne on myös hyvät esimerkit. Annan vähän pidemmän matkan kuin vain kuntosali. Eli tässä ensimmäisessä minä ajattelen, en voi tulla sun kanssa kuntosalille. Sinä ajattelet, että ystävä menee joka tapauksessa kuntosalille. Ja hän on siellä. Ja toisessa voidaan mennä, että me yhdessä mennään kuntosalille. Vähän vaikea ymmärtää tästä, mutta mä annan sellaisen esimerkin, että kun mä asun Ruotsissa nyt, ja jos minä puhun, en tiedä asuuko Sveta Suomessa, mutta mä oletan, että sä asut Suomessa, ja minä puhun Svetalle, että hei, mä tuun perjantaina Suomeen, koska ihminen, jolle minä puhun, on Suomessa. Tai sit mä puhun täällä Ruotsissa esimerkiksi mun miehelle. Mä meen perjantaina Suomeen, koska hän on täällä. Sama juttu esimerkiksi, kun
puhut työkaverille, kurssikaverille. Jos sinä ajattelet, että työkaveri on jo töissä tai kurssikaveri on jo koulussa, sinä sanot esimerkiksi, että hei, mä en tuu huomenna töihin. Tai mä tulen huomenna myöhemmin töihin, koska sinä ajattelet, että hän on siellä paikassa. Jos taas puhut työkaverille, olet etätöissä ja ajattelet, että työkaveri on myös kotona etätöissä ja sanot, että hei, mä meen huomenna toimistolle. Tuutko sä myös toimistolle, koska minä olen toimistolla. Eli sillä on väliä, missä ihminen on, kenelle sinä puhut. Ja tämä on niin tärkeä asia, että se on tärkeämpi kuin oppia, että minä tulen kaupasta. Aleksandra, ole hyvä, kysy vaan. Joo, kiitos esimerkistä, tosi ymmärtävää, mutta mä haluaisin vielä selvitä. Joo. Jos esimerkiksi me keskustelemme jonkun kanssa ja tulla tai mennä riippuu, missä toinen ihminen on. Kyllä, kyllä. Okay. Juuri näin. Eli se, kenen kanssa sinä puhut, se riippuu siitä, kenelle sinä puhut. Et nyt Aleksandra, kun sä oot Suomessa, niin sulle mä sanon, että mä tuun huomenna Suomeen. Tai jos me ollaan samassa työpaikassa, mä sanon, että mä tuun huomenna töihin. Mutta taas mun miehelle, joka on kotona täällä, niin mä sanon, että mä meen, koska hän ei ole siellä. Joo, no niin. Joo. Kiitoksia paljon. Toivottavasti käy järkeen. Joo. Ehkä tästä täytyy tehdä joku pieni video. Se on hurjan tärkeä juttu. Mutta tosi hyvä, että se tuli tässä esille, nyt tässä tekstissä. Hei, kuka haluaisi kirjoittaa vielä toisen viesti? Tänne voi vielä lisätä loppuun. Terveisin. Kuka puhui? Marina kertoi tämän. Terveisin Marina esimerkiksi. Ei kun Maria, ei Marina. Tämä oli Maria, mutta ei sen väliin. Kuka? Ei ollut Pekkaa eikä Tiinaakaan. Kuka haluaisi kertoa toisin? Ole hyvä. Minä voin. Ole hyvä. Hei Hannu. Mä tänään en voi pelata sinun kanssa tennistä. Minä tulen myöhään työstä. Me voisimme pelata tennistä ensi viikolla. Joo. Sama päivä. Terveisin, Sveta. Joo, tosi hyvä. Tulen myöhään töistä. Tämä on hyvä. Haluan antaa toisen fraasin tähän vielä. Osaisiko joku jatkaa, jos mä kirjoitan tähän tällaisen sanan kuin joudun? Joudun. Joudun jäämään ylitöihin. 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 Yhtä hyvä, tulen myöhään töistä. Miksi ei? Sopii myös. Tosi tavallinen fraasi, joudun jäämään ylitöihin. Pomo pyysi jäämään ylitöihin. Joo. Hyvä sana tässä, muistatteko viime viikolla? Meillä oli, hän joutui sairaalaan. Yleensä kukaan ei halua, paitsi jos tietysti on lääkäri ja töissä sairaalassa tai sairaanhoitaja, mutta yleensä kukaan ei halua vapaaehtoisesti sairaalaan,
niin puhutaan, että hän sai sydänkohtauksen ja joutui sairaalaan. Hän joutui osastolle. Sama juttu tässä. Ehkä ajatellaan, että moni ei halua jäädä ylitöihin, niin tässä myös siksi joudun jäämään ylitöihin. Sama asia, mun täytyy, mun on pakko jäädä ylitöihin. Mutta hyvä. Okei. Siinä oikeastaan viesti, vinkki vielä, että tässä molemmissa kerrottiin, mitä tarkempi olet, sitä parempi. Eli näytä, mitä sinä osaat. Kerro, täällä oli kuntosali, tennis, padel, käyt ratsastamassa, joogassa, mitä vaan, käyt taidenäyttelyssä ystävän kanssa, runopiirissä joka viikko, missä käyt, kerro se tarkasti tekstissä. Kun sinä kirjoitat, niin testissä, niin sinulla on myös aikaa miettiä. Ja minä ajattelen niin, että monelle kirjoittaminen, vaikka se on vaikeaa, niin se on myös hyvä tapa prosessoida ja oppia lisää, kun sinä nimenomaan itse yrität kirjoittaa jotakin. Ja sinulla on aikaa miettiä. Kun puhut, sinulla ei ole niin paljon aikaa miettiä. Jos voit, niin yritä välttää, eli tarkoittaa, älä käytä paljon sanoja, jotka on täällä. Eli esimerkiksi täällä mä palaan Loviisaan sunnuntaina, okei, voit käyttää, mutta sä voisit sanoa myös, että mä tulen takaisin Loviisaan sunnuntaina. Eli yritä välttää niitä sanoja, jos sinulla on jokin toinen sana, mitä voit käyttää, niin yritä käyttää jokin toinen sana tekstissä. Okei, meillä on 10 minuuttia aikaa. Mä luulen, että mennään tuohon valitukseen ja ehkä ensi viikolla katsotaan mielipidekirjoituksia tai mielipiteitä vielä. Valitus elokuvateatterista. Eli nyt muistatteko, meillä oli myös kaksi sanaa, jotka tosi usein menee sekaisin, ja ne on valittaa ja valita. Minä valitan, kun en ole tyytyväinen. Minä valitsen suklaajäätelön tai vaniljajäätelön. Mutta minä valitan, kun en ole tyytyväinen. Ja tässä on valitus tekstiläji. Eli mikä pitää kirjoittaa? Valitus. Olet ollut elokuvissa, mutta et ole tyytyväinen elokuvateatterin tapaan toimia. Aika vaikeasti sanottu, mutta ei sanota, että mikä oli huonosti, mikä meni pieleen elokuvissa. Kirjoita arvostelu elokuvateatterista Googleen, eli vain missä siellä on niitä karttoja ja voit kirjoittaa sinne arvostelun. Kerro, milloin olit elokuvissa, miksi kokemus ei ollut onnistunut, mitä ehdotat, että elokuvateatteri voisi tehdä? Eli nyt et kirjoita, kun kysymys on kenelle kirjoitat, sinä et kirjoita elokuvateatteriin, et kirjoita Finkinolle ja sano, että hei, minä haluan rahat takaisin lipusta, vaan nyt sinä haluat, että kaikki muut tietävät, kuinka huono kokemus sinulla oli. Ideoita, miten aloitamme teksti? Ei. Se on aina hyvä. Voi aloittaa hei. Tai sitten, en tiedä tarvitseeko edes kirjoittaa mitään, koska sinä kirjoitat Googleen.
Oh, Ole hyvä. Olen muy bad ja olin elokuvissa viime viikonloppuna, mutta olen pettynyt, koska pieni lapset ovat itkevät siellä. Ja siksi olen pettynyt. Ja mä luulen, että aina pienten lasten tulla elokuviin. Joo. Joo. Mä Ne kirjoitan eivät näin, pääse eivät pääsisi elokuviin. elokuviin. Tai elokuvissa olisi, kirjoitan tähän sellaisen sanan kuin alaikäraja. Alaikäraja. Muheva, mun on pakko sanoa, että nyt tämä kuulosti tosi suomalaiselta valitukselta. Oh, okay. Suomen kulttuurissa aina joskus näkee, tästä on paljon keskustelua, kun ihmiset valittavat, miten pienet lapset käyttäytyvät. Ja joskus Joo. sanotaan, että ei ole kovin ystävällistä myös, että kun olet vaikka ravintolassa ja sitten pienet lapset itkevät, niin sitten ihmiset katsovat, että miksi toit lapset. Niin, joo, voi olla. Ja en nauttinut Joo. kokemuksesta. Joo. Okei. Onko terveisiin tarvitse? No, mä ajattelen, että ehkä tässä ei tarvitse, koska Koska tämä on vain on Google. Google. Niin, Jaha, se okei. näkee sieltä, että kuka on kirjoittanut, kuka on antanut yhden tähden. En ole tyytyväinen. Mä kirjoitan, kiitos sinulle. Joo, mutta muuten valituksissa, niin kyllä, jos kirjoitat suoraan elokuvat teatteriin, niin aivan totta, on hyvä laittaa hei ja sitten lopettaa terveisin. Ja vielä sinun yhteystiedot, jos kirjoitat valituksen. Eli sinun sähköposti tai puhelinnumero tai osoite tai jotakin muuta. Okei. Kiitos Muhempa. Hyvä teksti. Kiitos. Mistä muusta voisi valittaa elokuvateatteri? Mä voin Ole valita. hyvä. Hei, mulla on treffi viime viikolla mun tyttöystävän Sellon elokuvateatterissa ja me kävimme ihan hyvin elokuvien, mutta olimme ihan hämmästyneitä sitä, että elokuvasalissa elokuvasali oli niin sotkuinen. Ympäristö oli niin paljon roskia, pahvimukea ja popcornia. Ja tämä tilanne niin pettynyt mulle, koska ajattelen, että nykyään elokuvan liput niin kallis, että Finkino voi palkata enemmän henkilökunta kivoamaan elokuvasalia Tallinn. Varmaan. Ja minusta firman täytyy tehdä sitä tai palkata lisää henkilökuntaa.
Nyt kirjoitan nopeasti, voidaan vielä hioa paremmaksi. Palkata lisää henkilökuntaa. Yes. Hyvä valituksen aihe. Ehdottomasti, että miten sotkuinen elokuvateatteri oli, koska niinhän se on. Elokuvaliput on hyvin kalliita hyvin, tai tällä erittäin. hetkellä. No joo, hyvin Kyllä. kalliita. Tai ei vain tällä hetkellä, on ne olleet jo aika kauan. Mutta se on, voisi sanoa, että aika iso investointi ostaa elokuvaliput. Usein kun menet elokuviin, niin ostat vielä popcornia ja limsaa. Ja sitten joo, jos on paljon sotkua, niin se vaikuttaa totta kai elokuvakokemukseen. Joo, mä käytin hei muutamia sanoja täällä. Esimerkiksi täällä, hei hyvä, molemmat käytitte, sekä Muheva että Igor käytitte sanaa pettynyt. Olen tyytymätön, pettynyt ja muitakin sanoja varmasti on. Ja täällä mä kirjoitin tällaiset fraasit. Olisi niin. syytä, pitäisi, mitä voit käyttää myös. Pitäisi palkata enemmän henkilökuntaa. Niin, kyllä. Ja sitten vielä, että tämä on leffateatterin vastuulla. Hyvä fraasi. Kenen vastuulla se on, että elokuvateatteri on siisti? Tai tässä palkata lisää henkilökuntaa. Hyvä sana myös käyttää tämä henkilökunta, joita heidän täytyy palkata. Hyvä ilmaisu myös tämä hämmästyneitä. Olimme järkyttyneitä siitä, miten joo, sotkuinen elokuvateatteri oli, mutta hämmästyneitä käy ihan yhtä hyvin. Joo, erittäin hyvä. Tämä valitustehtävä on aika lyhyt, mutta miten voit harjoitella tämän tyyppistä ja miten yleensä voit harjoitella valitusta, niin onneksi tässä asiassa meillä on some, eli sosiaalinen media, jossa ihmiset valittavat aika helposti. Mutta myös yksi vaihtoehto on mennä katsomaan oikeasti Google Reviews ravintoloista, mitä ihmiset ovat kirjoittaneet suomeksi sinne, millaisia asioita he ovat kirjoittaneet, koska siitä saat paljon myös sanastoa ja ideoita testitehtäviin. Ja totta kai, miksi ei? Harjoittele ja kirjoita itse. Anna palautetta. Hyvää ja huonoa palautetta myös. Meidän aika on tältä päivältä lopussa. Ihan ei ehditty mielipiteeseen. Kiitoksia teille kaikille paljon, että tulitte mukaan. Ja nähdään ensi viikolla eri teeman parissa. Kiitos. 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 Moi moi. Kiitos paljon. Moikka. Moi moi.